Eihän se henki sinänsä mihinkään ole kadonnut ja olisi tässä mukana tai olisi taas tuossa niin penkkiurheilijan puolella, niin sama henki jatkuu, mutta tietenkin hieno homma, että peliuran jälkeen on mahdollisuus osallistua nyt toiselta puolelta, että tietenkin nyt ei sinänsä pääse sinne kaukaloon, mutta pystyy sitä ottaa muulla tavalla ulkopuolelta ja kuitenkin tämä urheilujoukkue, koko olympian joukkue ja jääkiekkojoukkue on yhtä samaa perhettä, että kaikki kuitenkin on yhden asian takia siellä ja että olympiahenki ja tietenkin sitten menestyminen siellä.